Perkele. Ase, ja sinne pyörä. Ajakkaan takaisin Moskovaan. Pysykää siellä. Onko siellä helvetissä kylmä? Joko riittää. Time! Rumble of Duck. Just keep up rushing! We have the point! Fuck you! We're on the team! No way. Fuck you. I see you over there! I shoot you all! All units beware, there is a Reddit moment inbound. Reddit moment inbound. No, please no. Epic Reddit moment, nigga. Now that's not very heckin' wholesome on you, mate. Hold 100 chunk it. Wait, did you? Someone's taking big. Ow. What the fuck? Yo! My hint! What I said was not over the top of strangers. It is surely not accurate. Ryssä vähemmän! Suuta munille! Ne on matalana nyt. Lottoon! Suojatkaa! Herran ako kiviä keksivät mulle ja... Nää venahtaa tyhjä. Onko tyyppy? Tässä se ampuu, niin ettei parit mennä riitte. I smell tank! Thank you, tank! Thank you! Ah, kill the mie! I kill you now! Thank you, tank! Pretty useful class, in my opinion. Suojaa!
Ei jumalauta. Alue on melkein varmistettu. Tarvitaanko leivän päälle sitä voita? Antaa mennä! Kristus sentään. Pitäkää sitten puukot valmiina. Tie koskaan ryssää mitään aika perkoa. Olemme havaittu. You're killing. Ei jäädä tulee makaamaan. Nyt on mut! Enemy of the Republic. Valmistat tukee siihen ryssä vastaiskuhun. Hyvin pyöritetty. Ajakkaat takaisin Moskovaan. Tämä on meidän. Hi guys, Cocoon is a Russian. Päät matala! Mistä lisäaukot? Vartio näkyvis. Näkyy liike.
näyttää tyhjä. Sankaralto tänne! Suojaa! Selvitän tästä. Minä soitan saa hulliharppua saunan jälkeen. Ala perkele! Suojaan! Huono kiinni ja silmät auki. Nyt osu pahasti. Sillä virta, sillä minä kiljua jäljellä. Parkaa helvetti! Onko kellään tupakkaa? Kelle kun tulee ryssää, se lopakkeet. Lääkistä mies! Sinne kaat! Tämä on meidän maa! Näkyy niitä!
Suojelma kohan paikat! Pyörä! Pitäkää asena! Antaa niitä sillä meidän takaisin mieleen. Moskovaan. Lääkintä mies! Jää ryssäilemään! Mä jätän tää! Saatana! Anja havainto. Se to sama pomo po. Не пошла, я буду. Я буду ла. Я буду я. Ведь я поделе. А без тебя. Сама помо по ябло. Я так.
Vaihto! Jatkakaa puskemista! Kristus sentään! Tämä on meidän maa. Lääkintä miehen! Alempaa. Tää ryssämät vie! Tämä on meidän maa. Pitää ladata. Suojakkeen. Vartio näkyvissä. Ai vittu. Autta, auttaa nyt saatanasti. Konekivääri! Asemissa. Tulee liian lähelle. Maihin! Ai saatana! Mä voitta leipänne päälle.
vihollisvaunuja. What's happening?